niin hän veistää sulle ruuun. Mm-hmm. Jäi tekemättä. Vai eikö löytynyt sopivaa puuta? Vanhaa suomalaisia loutsia, jos ei tervaviinaa ja saunaa ota, se on kuolemaksi. Pyykkälautia. Meilläkin oli rautatien kannalla joskus pyykkälauta. Tässä käy läpiveto. Pitäisiköhän näille töistä lähettää kuivaa leipää? Tämä on pahvin sijaan.
Mitä sä sanot koira? Jaa. Tiedätkö mitä mä luulin kuulleeni? Kotiin päin. Joo, se koto. Joo, se. Se oli hieno vanha puhelinkone. No veivättää. Terve. Tai siis poljettava ompelukone. Niin. Sitä näytyy, että sen verran on vilpusta, että rupeaa sormet jähtyä. Niin. Ehkä sun kannattaisi lisätä. Eikö yhtään jäänyt? Mä en mennä enää loppumatkan edes. On autossa lämmityslaitteen. Kenä voisi joo, mä katson tän yhden kulman vielä, kalakulman.
semmoisen museon mennikäinen asu. Mäkin tiedän. Mäkittiin. Se on vanha. Otetaan sitten niinku singahdusautolle.